Se ensinnäkin se helppokäyttöisyys, se, että järjestelmä on helppokäyttöinen, niin se, että kuka siellä on sitä opettamassa, että puhuuko se sulle alan slangia vai pystyykö se puhumaan suomea. Parasta Ahkion kanssa toimimisessa on ollut yhteyshenkilö, kun se antaa sen kaiken kasvun sille toiminnalle, ja niin kyllähän se on niin kuin auttanut meitä ihan hirveästi. Mä oon Joonas Niemi, Lifehide Oyn toimitusjohtaja, ja me ollaan tämmönen 30 vuotta vanha suomalainen kosmetiikka-alan yhtiö. Me luotiin toiminnanohjausjärjestelmä Ahkion kanssa, joka starttasi nyt vuodenvaihteessa. Eli ollut meillä kohta 11 kuukautta käytössä. Yhtiö oli toiminut käytännössä kynällä, paperilla, Excelillä ja ketterillä jaloilla 30 vuotta. Sitä lähdettiin kartoittaa ja ihmettelee, niin sitä kautta sitten Ahkio tuli meille eteen. Sitten Ahkion kanssa käytiin muutamat keskustelut ja se tuntui aika luontevalta, ja sitten tosiaan meillä oli muutama yhteistyökumppani vahvasti kiinni kyseiseen taloon, niin se oikeastaan helpotti sitä, että siellä oli tietyt integraatiot myöskin hyötynyt. Meillä oli alkutilanteessa oikeastaan sellaista pari isoa peikkoa siinä. Toinen oli se, että kun me oltiin oltu vähän ehkä jähmeästikin kynä- ja paperiyhtiö, ja sitten meillä ei ollut mitään tämmöistä digitaalista järjestelmää, eli vähän henkilöstönkin niin kuin vastaanotto kyseiseen järjestelmään huoletti. Mutta näin jälkikäteen, nyt kun 11 kuukautta on nähnyt, niin se, että ollaan saatu tiedot siirrettyä paperilta toiminnanohjausjärjestelmään, ja myöskin henkilöstö on ottanut se avosylin vastaan, että meillä käyttää varastossa ja tuotannossa ja toimistossa sekä labrassa sekä vielä itse, niin kaikki PubeSoft ja tätä toiminnanohjausjärjestelmää, niin kyllä se niin kuin yllättävän kivuttomasti on mennyt siitä alkulaukauksesta maaliin.